Moikka, mä oon Elvira, freelance-videoeditoija. Mä halusin tarjota teille tietoa Ecomanagerin työnkuvasta audiovisuaalisella alalla, joten mä tein tämän videohaastattelun Nina Erveksestä. Nina on Ecomanagerityön pioneeri Suomessa ja kertoo nyt työstään sekä miten ekologisesti kestävää tekemistä voisi lisätä alalla. Mitä Ecomanageri tekee? Normalisoi kestävää tekemistä tuotannon sisällä. Mä työskentelen kaikkien osastojen kanssa ja suunnittelen näin sanotut kestävät raamit tuotantoon ja niiden työkalut. Miksi Ecomanageri on tärkeää palkata tuotantoon? Koska jos haluaa tehdä kestävää tuotantoa, siihen tarvitaan ekomanageri. Vähän niin kuin jos halutaan valaista, niin tarvitaan valaisia. Omalla kokemuksen äänellä voin sanoa, että kestävän tuotannon tekeminen pitää olla jonkun vastuulla tai se jää puolitiehen tai tekemättä kokonaan. Miksi juuri Ecomanageri on mielestäsi paras nimike ekologisen kestävyyden parissa työskentelevälle? Työnimikkeet tälle tehtävälle ei ole vielä niin vakiintuneita, mutta mielestäni Ecomanagerin titteli kuvaa parhaiten tämän työn vastuita ja tehtävän sisältöä. Parastahan mun mielestä olisi, että olisi oma ekotiimi, vähän niin kuin on tuotantotiimikin, joka koostuisi monesta eri ekoihmisestä, ekomanageri, ekokoordinaattori, ekoassistentti tai jotain. Näetkö, että Suomi on ajan tasalla ympäristöasioissa, vai olisiko niissä parannettavaa? Suomessa ollaan mun mielestä vielä aika alkutekijöissä näissä hommissa ja luulen, että parannettavaa olisi varmasti aika pitkäänkin. Ensimmäisenä tulee mieleen ihan budjetti ja luulen, että siellä on jokaisessa osastossa huomioitava tämä kestävä tekeminen vähän paremmin. Ja koska tämä on vielä uutta tämä kestävä tekeminen ihan tuotannon työryhmienkin sisällä, niin semmoiset yleiset konsultoinnit osastolta esimerkiksi Ecomanagerin suuntaan tai yleisesti kestävän tuotannon tekemiseen, niin pitäisi olla paljon aktiivisemmat. Ja kestävä tekeminen pitäisi saada ihan osaksi tätä kaikkea työtä, ihan jo lähtien kaluston valinnoista, materiaalihankinnoista, ennakkosuunnittelusta, purun suunnittelusta, koko pyörää. Mikä on työssäsi haastavinta? Entä parasta? Haastavinta tässä työssä sanoisin, että on kiire ja niiden aiheuttamat kuopat. Parasta tässä on tehdä tätä yhdessä, koko tiimin voimin. Ja parasta on se, kun sä näet, että ihmiset innostuu, varsinkin jos ne on keksinyt jotain uusia kestäviä tapoja tehdä. Ja mahtavaa on se nähdä se muutos tässä prosessissa. Ihanaa on myös, kun näkee ja kuulee, miten ihmiset on innostuneita tästä aiheesta ja se, että kun näkee niitä tuloksia kestävämmästä tekemisestä.